elämässä, niin kiitos, että tulit tänne ja en muista, että olisi täältä tuntunut mikään kitaran kanssa tai niin, että se on tuossa maassakin, sillä on mitään merkitystä. Iso kiitos Helsingin Olympiastadion. Tämä on ihan tajunnut, kiitos. Ennen kuin vedetään viimeinen biisi, on pakko ottaa vielä yksi rakas ja tärkeä ystävä meidän kanssa tänne soittamaan. Hän ei yleensä esiinny stadioneilla, vaan enemmän studion huumelissa. Oli se Elastisen kanssa Hartsulla kerran, tai sillä mikä oli joskus Hartsu, lavalla samaan aikaan. Ja se on jännää. Kaikki näytti silloin siltä, että mistään ei tule mitään. Ja sitten mä tulin tuolta Los Angelesista, Hollywoodista ja menin hienon lahjakkaan ja hyvän ihmisen luokse. Ja Jukka sanoi, että toihan ihan vitu hyvä. Ja niin siitä tuli. Hyvät naiset ja herrat, kaikki muutkin, antakaa iso käsi musiikkituottaja, hieno mies, Jukka Immonen. We'll be right back.
Now this is not the time or the place for broken hearted. Cause this is the end of the rainbow. No, I don't wanna go, I don't wanna go.